Joo, tässä taas. Yksi ikävimmistä piirteistä, mitä nykyinen internetti ja videokuvat on tuonut markkinoille yhdessä vaiheessa ja edelleenkin, se on se kirottu kostoporno. Otetaan hyvin intiimissä käymisessä olevia ihmisiä ja sitten kostona, kun suhde päättynyt tai muuten vaan, julkaistaan se jo internetissä. Ja sieltä sitä on hemmetin vaikea saada pois. Nyt tilanne on tietyllä tavalla pahentunut. Deepfakeit, syväväärennökset mahdollistaa sen, että voidaan luoda aidon tuntuisia kuvia, alaston kuvia tai aikuisviihdevideoita. Ja ihminen ei välttämättä ole mukana niissä, mutta lopputulos näyttää siltä. Ja tässähän on hieman tapahtumia ollut maailmaan. Tässä yksi tapahtuma, mikä on, niin USAssa joku senaattori, siltä puhelimesta varastettiin yksityisiä kuvia ja syväväärennysvideo luotiin siitä vastaavasti. Ja sillä yritettiin kiristää rahaa. Tässä vaiheessa sitten onneksi saatiin, poliisi tietysti sai tekijän kiinni ja muita vastaavaa, ja tämä kai estettiin jossain määrin. Mutta kuinka monelle käy niin, että ne on maksanut ja homma jatkuu. Ja tässä on nyt hieman tekijöitä ja muita vastaavaa. Tällainen dokumentti löytyy Areenasta, voi katsoa jos haluaa. Mutta yleisemmin tällainen alkaa tulla yhä enemmän ja enemmän. Varmasti yritetään kriminalisoida tämä ja estää sitä, mutta mitäs tehdään, jos se teetetään jossain muualla päin maailmaa sinänsä ja tekoäly pystyy entistä enemmän tekemään, että kotitietokoneella ja muita vastaavasti pystyy helposti tekemään tällaisia. Siinä tuleekin sitten pikkuinen ongelma sinänsä. Tässähän tapauksessa poliitikkoon voidaan vaikuttaa tällä tavalla, samoin varmasti yritysjohtoon ynnä muihin vastaaviin. Eli tämä on aika karua sinänsä. Ja sitten on vastaavasti siinä, että miten tehdään, jos perheessä on tällainen tapahtuva, yllättäen puoliso saa videokuvan jostain sähköpostiinsa tai sitten vaan jossain muussa muodossa. Ja sitten huomaakin, että hei, mun puoliso tekee jotain asioita. Ja sitten siinä pitäisi sitten kieltää se asia, että hei, tämä ei oikeasti tapahtunut ja muita vastaava. Kuinka moni uskoo siinä vaiheessa? Tai vastaavasti, jos on oikeasti tehnyt tällaisia asioita, joku paljastaa tämän jutun, ja mutta se sanookin, että se on deepfake, syväväärennös sinänsä, pystytkö sä uskomaan sitä, pystykö edes asiantuntijat vielä niin kuin erottamaan niitä toisistaan, varsinkin jos se on vähän epäselvällä kuvalla tai jotain muuta vastaavaa, että onko se oikeasti väärennös vai ei. Ehkä pystytään joku tietokoneohjelma tai tekoäly päättelemään, onko tämä väärennös vai ei sinänsä. Tai mitä jos on oikeasti tehnyt niin, mutta videokuvaa ei ole, mutta todisteita ja muita yritetään tällä tavalla väärentää joissain tapauksissa jossain huoltajuustaistelussa tai avioeroissa tai muissa vastaavalle suvulle tai muuta vastaavaa. Voi olla totta, että on tehnyt tämän, mutta videokuvaa ei oikeasti ole, että tämä on, joka on luotu, niin on valheellinen. Tässähän ollaan aikamoisessa sotkussa siinä vaiheessa. Lainopillisesti ja ynnä muutenkin. Eli tämä on nyt tapahtumassa entistä enemmän. Eli mitäs tehdään sinänsä? Koska tämä on nyt oikeasti tullut. Mä en ole valittanut siitä, että nykyään asiantuntijoita on niin paljon ja mielipiteitä, että me ei enää tiedetä, mikä on totta tai ei, koska kaikilla on omat kuplansa. Kuvittele, miten pahasti ihmiset rupeaa epäröimään, kun ne alkaa nähdä jotain tällaisia. Tässä vaiheessa niin kuin deepfakeja on niin kuin edelleen arvioita, on, että syväväärennyksistä on nimenomaan sitä pornoa sinänsä. No, minkäs teet? Tämä kuuluukaan ihmisyyteen, halutaan nähdä jotain. Ja luuletko, että se jää tähän aikuisviihteeseen tai muuhun vastaavaan? Se voidaan nähdä, että mitä jos toinen näkyy, että tekee väkivaltaa jossain vaiheessa, hyvin karua kuvaa tai muita vastaavaa. Miten voidaan, kohta ei enää voida luottaa videokuvaa. Mitä jos oikeudessa joku väittää, että hei, tämä ei ole oikeita kuvaa. Löydetäänkö todisteita? Joudutaanko hylkäämään videotodisteet ja muita vastaavaa, koska ei ole varmoja, onko se väärennetty tai ei. Kuvittelisin, että tällaisia tulee jossain vaiheessa. Eli tulevaisuus on tässä ja nyt. Eli kuvittelisin, että tämä on itse asiassa kysymys, jota kannattaa nyt ruveta kyselemään eduskunnasta tai muita vastaavaa. Hei, kannattaa muuten Twitteriin kai mennä sinänsä nyt, kun se on vapaa-alusta ja meidän poliitikot löytyy sieltä. Voi ainakin vaikuttaa suoraan. Ynnä puhumattakaan, eikä olisi kansalaisaloitteen aika tai oikeasti ruveta kansanedustajilta kyselemään, että hei, pitäisikö Suomen lainsäädäntöä vähän katsoa, että tästä saadaan ainakin rangaistava tällä tavalla, että jos yritetään oikeasti toisen elämään vaikuttaa sillä vaiheessa, että hei, tällainen syvä väärennys on tehty aikuisvihesivustolle minusta ja jostain toisesta, joka ei ole
ei minulla ikinä ollut missään tekemisissä. Tai sitten jotain muuta kuvia sinänsä, jotain väkivalta tai jotain, että kättelee jotain henkilöitä, jotain halusi tai jotain muuta, tai puhuu tai sanoo jotain asioita, mitä ei missään mitessä tue. Niin, tästä tuleekin hemmetinmoinen sotku tulevaisuudessa. Eli suhtautukaa epäluuloisesti kaikkeen, mitä näette somessa. Ja ellei te ole oikeasti kuullut tai muita vastaava, ja mehän ollaan nähty, miten huono ihmisen muisti on ja muita vastaava, tai mielikuvat, mitä tulee joissain tapauksissa. Eli tästä tulee aika hauska tulevaisuus, missä me ollaan, kun meitä ruvetaan oikeasti isosti hämäämään ja valehtelemaan meille. Mihin voidaan enää luottaa? Tämä onkin se kysymys sitten. Tässä kaikki. Jatko.